Oon nyt 3. reissulla tällä Fjällbris Ultralight Air Pro patjalla, ja mitä ihmettä, en ole nukkunut teltassa näin hyvin sitten lukioaikojen. Tilasin tämän pari kuukautta sitten, kun olin ihan kyllästynyt siihen, että herään joka reissulta ihan jumissa. Ajattelin vaan, että no okei, testataan nyt kerran. Sitten kun paketti tuli, niin mukana oli 2 telttatyynyä ilmaiseksi. Arvo jotain tonnin luokkaa, ihan vaan mukana. Luulin eka, että joku virhe, mutta ei. Tää on oikea tarjous niillä nyt. No en todellakaan valita. Otin tän mukaan ekalle reissulle. Ja jos et tiedä mitä ergonominen muotoilu tukee, niin odota vaan. Ihan eri taso. On oikeesti vaikuttunut. Herään nyt levänneenä. Ja arvostelutkin on sitä samaa linjaa. Eli käy itse tsekkaamassa, jos epäilyttää. Linkki on tuolla alla. Luulen, että niillä on vielä se 2 tyynyn tarjous käynnissä. Jos näet sen, nappaa. Ihan oikeesti.